kun mä itse asiassa sain psykoosin marihuonasta. Okei. Et siitä mä kärsin 10 vuotta. Mm. Ja ei ollut vaan pelkästään marihuona, vaan myöskin asiat, mitä mä tein, oli syntiä. Mm. Ja synnillä mä nyt tarkoitan jotain, niin kuin, mikä toi hypokriittinen sana on. Se on asioita, mitä sä teet, mikä sä tunnet itse, että se on väärin. Sä itse tiedät, että se on väärin, mutta sä teet sitä sen takia, että sä et vaan pysty, koska sun kaverit tekee ja se painostaa sua tekee sitä. Mm. Tai sitten sun on vaan jostain kumman syystä tullut joku tapa, mikä juurtuu suhun tekemisen kautta, mutta se tuntuu aluksi väärältä. Mm. Että sus on fitra, joka sanoo, että ei, mutta silti sä teet sitä ja häpeet sitä asiaa. Ja sitten jossain vaiheessa siitä tulee ihan normaalius. Mm. Ja sitten sä oot jo niin sanotusti koukussa. Mm. Ja kun sä yrität päästä siitä irti, niin alkaakin taistelu. Mm. Ja se on niin kuin, että psykoosi voi tulla semmoisestakin, että sä nappaat jotain semmoista ainetta, mikä avaa sun tai herkistää synapseja tai herkistää sua vaikka enemmän herkkyydelle. Kun sä oot vielä herkkä ihminen muutenkin, niin jos sä vielä herkkää ihmistä herkistät, niin se voi mennä palasiksi. Mm. Että niin kuin ihmisen mieli on tosi, tosi pienestä kiinni, se voi napsahtaa, ja sen mä huomasin, että mulla kävi niin, että mä napsahdin tosiaan niin kuin roimalla kaupalla. Et